stressed out. Just wanna look out the case and rip my chest out. There is so much to tell, there is so much to feel about my life and the life that I live around this head flames. A nigga can't even run away, just stuck in a head cage with the pain. Hey, a new day is a new clean page for me, so I rewrite my life stories every day, just one day at a time. And that's my way to deal with homicide thoughts on the prime time when I play on the occupied spot, casting lots, rolling the dice, get the results by holding the mic. I'ma bringing it down like I'm in the middle of fight, catching my breath before taking a flight. I'm a misunderstood nigga. Ayo, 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 you understand, nigga? That's why I live life to the fullest. Guess what? I don't need no bullshit. Take one, I see souls like a bullet. The best one, I know things in this weed. What's that? Our dreams, no fiends. Get back on the dreams, what you need. Yes, kun mä pääsis töihin, tuskin jäisin tyhjin käsin kuralättäköihin. Mun ois varmaan pähkinöihin ja porkkanoihin. Voisin unohtaa häiriköinnin ja sanoa, et kohta toimii. Aloitan normaalisti toimimisen, normalisoimisen. En tiedä toimenpiteestä, mut kun korjaa mun soittimen, niin en mä enää mitenkään haluis riidellä sointujen kanssa. Eräiden bileissä epävireessä, mulla on sujen maassa. Mulla on avainsanat kaikkiin aivolukkoihin. Ainakin uskoisin, päästä joint, paino kun tuntois vielä päästä pois. Niin tasapaino palautuis nääs, ei paino takaraivoa takas uis. Sääus mielentilalta arskaneen ku Afrikka. Raitisko olo, vien et tipahda. Vasta sit ku varmistan et kaikki on koton ja oon just hoitamassa hommaa himaa.